Se on kauden avaus hiihtämällä. Tulin tänne Kokkujärvelle hiihtelemään. Ovat tehneet ladun tänne. Ei ole kyllä yhtään pitoa. Mites tää näin? Häh? Tuntuu ainakin tässä, että onko se suksimilla lämmin, kun otettiin autosta. Autossa suksit. Meillä on kattotelineet sillä tuossa autossa, mutta tänään haettiin näitä suksipitimiä, suksitelineitä. Eihän niitä ollut, ne piti tilata ne. Tää pitää nyt auton sisällä toistaiseksi. Mennään. On kyllä yllättävän paljon lunta täällä Kokkujärven kaupungin puolella. Tää on aina vaan niinku enemmän. Mahtavat on puut. Ihmeen hyvä latu on. Mennään tänne karhunlenkille. Tosta menee Koukunmajalle yksi reitti ja täältä pääsee kans Koukunmajalle, mutta kiertää vähän pitemmän kautta. Siinäpä tuli pilkkimies vastaan. Veti pulukkaa. Kokkila oikein kävelijöille nyt tämä latupaana tarkoitettu, että tässä melkein helassa olla. Komeasti on puut kurottautuu kohti hiihtäjiä tuolla. Minne se toi menee? Mun mielestä ei mennyt sinne laavulle asti. Se varmaan loppuu. Se varmaan loppuu, ei se voi kiertää toi koukku. Niin. Mennään tästä. Mennään koukku. Joo, koukun majalle.
alkaa hämärryys hiipimään ja se on selvästi. Nyt alkaa vähän hitoamaan. Se luistaa niin huonosti. Vedään sitten verran uutta lunta. Tässä on joku erikoismoide. Tätä yhtä ja samoja pikaluistoja pitoa käytetään. Niin koukunmaja lähestyy tuossa. Katsellaan, onko sitä mikä suuntaan latua. Ja palataanko takaisin. Täälläkin on autoja. Parkkipaikat täynnä. Eikö sinne minnekään laatua tonne? Menekö tuonne? Mennäänkö ikuriin? Mennäänkö ikuriin? Siellä joku tulee. Mennään käymään siellä. Mä koskaan tota varmaan itse. Risteys. Mä menen nappaa tekin oikealle ja ratu jatkuu vasemmalle. Ikuri 5.7. Taitaa olla liian pitkä pätkä tänään mennä ikuriin asti. Meillä tulee pimeä. Pääsee takaisin. Meillä on jonkun matkaa vielä tästä. Palaamme takaisin.
tää joku louhos vai mikä tää? Se oikea. Näyttäis vähän siinä. Jaksaa kyllä, mutta pimeä tulee. Pakko jaksaa takaisinkin. Tänne ei voi jäädä. No siellä näkyy oleva pyöräkuormaajia. Louhitaan kiveä. Vai hiekkamattako tää? Se oli Myllypuron maan vastaanottoalue. Myllypurossa. Täällä mennään. Moottoritien laitaa. Ei olekaan niin kivaa enää tässä hiihtää, kun on hirveä meteli. Käydään katsomassa mitä täällä. Menemme moottoritien ali. Loppuko tää latu tähän vai? Näyttäis vähän siltä, että melko loppulatu. Voi tässä enää. Enää on latu. Soppeen mäki menee tuolta jo. Käännetään takaisin. Varmaan joskus on ollut latu, mutta on niin vähän lunta. Joo, ja pitää mennä kääntöön. Tulee pimeä. Niin tosta pääsit kyllä tuonne. Oikealle. Tarvis olla vähän enemmän lunta, niin tekee ladun tänne. Siinä on komeita kiviä. Kolme kappaletta tuohon.